epäonnistuu. Ja on nykytapaan höylätty tietysti niin, että siellä on sekä pelaajilla että maalivahdilla varmasti liukas jää. Ja sitten alkaa shown osa numero 4. Tsekkipelaajat ryhmittyneet sinne. Tsekkijoukkue, joka on tässä turnauksessa ollut sananmukaisesti joukkue isolla jillä. Ja Ruotsin aloitteena joukkueen kokenut kapteeni Magnus Johansson. Loistavia pinnamääriä viime vuosina kerännyt puolustaja, joka pistetään avaamaan tämä homma. Ja sitten Magnus Johansson vastaan Thomas Vokoon. Ja Johansson vetää taivaan tuuliin. Johansson vetää taivaan tuuliin oman laukauksensa. Linköpingin puolustaja. Ja Vokoon seisoo kuin muuri paikoillaan. Lukas Kaspar aloittaa. Pisti Pekka Rinteelle längistä sisään. Mikä on Kasparin ratkaisu nyt? Ja Kaspar uittaa häkkiin. Lukas Kaspar uittaa häkkiin. Jonas Gustafssonin jalkojen välistä on kova kaveri tämä 24-vuotias Kärpissä pelannut pelaaja. Taas aloittaa ja taas laittaa kiekon maaliin. On siinä kova kaveri. 6 vuoden takainen San Joseen ykkösvaraus näyttää ja kiittää, että hänet valittiin joukkueeseen. Sieltä se liruu tolpan kautta ja sitten ruotsalaisvastaus tulee tässä. Linus Umark ja kuljettaa ja lataa kyllä komeasti. Lataa komeasti ohi Thomas Vokoonin. Se oli jäätävä, kylmäpäinen ratkaisu Linus Umarkilta. Noin! Pieni harjoituslaukaus ja sitten Vokoon jollakin tavalla jäätyy ja nukahtaa. Jan Marek täällä jo valmiina pyörimässä. Täysin samassa järjestyksessä menee. Marek harhautteli ja veivasi. Ja silloin Pekka Rinteen ohi kiekko pompasi tolpan kautta. Mikä on Marekin ratkaisu nyt? Komea on! Marek iskee toisen maalin. Ja nyt on kova paikka. Nyt on kova paikka Ruotsilla. Toni Mortenssonin on pakko iskeä häkkiin. Vielä kerran Jan Marek. Reilu vuoden takainen Venäjän liigan maalikunnikuinen voittaja. Ja sitten on Toni Mortenssonin pakko tehdä maali. Tsekki johtaa tätä rankkarikisaa. Mortensson vastaa Vokoon ja Mortensson! Ja Tsekki menee loppuotteluun. Sitten vuoden 2006 ja jälleen se voittaa rankkarikilpailun. Se voitti puolivälierissä Suomen rankkareilla. Lukas Kaspar, Jan Marek iskivät kiekon maaliin. Ei tarvittu Klebisiä tällä kertaa. Vuonna 2001 välierissä Prohaska onnistuivat. Jörgen Jönsson onnistui. Ei riittänyt Ruotsille. Ja näin Vladimir Ruzicka viimeisenä valmentajavuonnaan katsoo, kuinka Toni Mortenssonin ratkaisu epäonnistuu. Thomas Vokoon tsekkimaalilla torjuu vuoden 2005 maailmanmestaruuskilpailujen paras maalivahti. Ja lähellä on, ettei sama titteli tule täällä, jos tsekki vielä loppuottelussa pystyy sitten homman hoitamaan. Mutta nyt se on tehnyt sen, mitä joukkue on hakenut kipeästi, ahnaasti, rajusti, tunteella vuoden 2006 jälkeen. 2007 7, 2008 5, 2009 6 ja 2010 loppuottelussa tsekki. Se voittaa rankkarikilpailun jälkeen Ruotsin 3-2. Ratkaisijat Lukas Kaspar ja Jan Marek.